Ja oikein hyvää päivää kaikille. Nyt tervetuloa vähän erilaisemman videon pariin. Nimittäin mä ajattelin tehdä tämmösen modshoftcasein. Tän modin nimi on Too Much TNT ja siltä näyttääkin, että täällä on liian paljon näitä TNT:itä. Ja tässä videossa näytän nää kaikki TNT:t. Ja sit lopuksi vielä semmoset, täällä on tämmösiä dynamiitteja, niin näytän vielä ne. Ja joo, aloitetaan tästä TNTX5-jutusta. Tai TNTstä. En ottanut ihan kaikkia TNTtä tähän, koska jotkut niistä lagii aivan hirveesti. Että mä en ottanut esimerkiksi TNTX500 enkä Meteor TNT. Sori, jos se haittaa vähän se. Nyt sitten tämä räjähtää, niin tulee vielä vähän isompi. Sitten tulee vähän isompi TNT. Tästä näin. TNTX100. Tämä sitten lagi vähän tässä näin. Noni. Oho, tämmönen. Joo. Niin, jos ette tiedä mistä mä latasin tämän. Mä latasin tämän Technic Launcherista. Ehkä jotkut muut lataa sen jostain muualta, mutta mä latasin tämän Technic Launcherista. Että jos joku ei tiedä mistä latasin tän, niin... Koska senhän voi itse asiassa ladata aika monesta paikasta. Sitten tulee Flat Bomb. Tällä voi tehdä hyviä tämmösiä tasaisia alueita. Alas pistää se tähän näin. Niin. Pistetään tähän vielä. Pistetään se sittenkin tähän. Niin tästä tulee tämmönen hyvin tasainen alue. Ja sit tulee Mining Flat Bomb. Tästä nimestä voikin päätellä, että... Oho, että tää on tarkoitettu mainaamiseen. Mä lähden vähän pois täältä alueelta, koska siellä oli semmonen ravine, joka vähän häiritsi siinä. Katsotaan nyt, jos ei tulisi ravine. Tai mitään luolaa. Sit laitetaan tähän tää Mining Flat Bomb. Oho, väärään paikkaan meni. Näin, ja tästä tulee tämmönen... Tästä tulee automaattisesti näitä soihtuja. Ja tässä modissa, niin kuin näkyy, tässä on vähän erilaisia oreja. Esim. Tää ei oo mitään kulta-orea, siis tää on rikki-orea. Ja... Mennään pinnalle näin ja... Sitten tulee Compact TNT. Eikä siinä vielä kaikki, vaan tässä tulee tälleen näitä TNT:itä. Näin se menee. Sitten tulee House TNT. Näillä on helppo tehdä vaikka kylä. Hei, täällä on jäätä. Mene vähän luistelee. Joo. Sitten laitetaan tää tähän. Sitten laitetaan tähän Woodhouse TNT. Käydään katsoa sillä aikaa tämän talon sisältä, niin... Tää oli tämmönen. Joo, tää talo. Sitten täällä on uuni ja crafting table. Sitten laitetaan
nämä pois ja otetaan uudet. Ei kun hetkinen, nyt on nämä. Nämä saattaa sittenkin mennä vähän erilaisessa järjestyksessä, mutta ei se varmaan haittaa. Bomma. Siitä tuli semmoinen talo. Siellä on chesti. Aha! Tämä suli, tämä. Niin on varmaan, kun täällä on näitä soihtuja. Iso chesti. Sitten tulee Fire TNT. Katsotaan, toimiks tää. En oo varma, toimiks tää jäällä. Ei näköjään. Mutta se toimi tänne. Hei, tämähän oli hyvä. Kaikki talot vaan palaa. Puukin palaa. Täällä. No, katsotaan. Se varmaan toimii täällä. Ai, tässä ei toimi näköjään. Tuli, mutta ei, kun se toimi tähän maahan. No nyt tuli kunnon tulipalo. Siinä näitte kunnollisen Fire TNT. Sitten tulee Floating Island TNT. Sitten katsotaan vaan ylös. Ja boom! Sinne tuli tämmöinen lentävä saari. Oho! Sieltähän tippu. Oho, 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 oho. Hei, tämähän on siisti. Häh, täällä on jäätä vaan. Ihan hirveesti. Tää on siis luistelusaari. Mä nyt luistelen tässä näin. Mutta joo, sitten siirrytään tähän Ghost TNT. Se räjähtää jossain random paikassa. Sen takia sen nimi onkin Ghost TNT. Sitten tulee yksi mun lemppareista. Unohdin sanoa, että se Compact TNT, tai en mä tiedä miten se lausutaan, niin se oli kans yksi mun lemppareista. Se vaan ampuu näin. Pam pam. Se vaan räjäyttää tän saaren. Pistetään vähän taimesettiä. Time set today. Ja nämä räjähti, nämä on nyt tän näköisiä ja sitten tulee chemical TNT. Se tekee näin. Kaivaa vaan alaspäin. Täällä on helppo saada XP:tä ainakin. Sitten tulee Timer TNT. Tää ei mitenkään hirveen erikoinen, tää on vaan TNT, mutta tää vaan kestää kauemmin. Vihreä. Keltainen. Nää on vähän niinku liikennevalot tässä. Sitten tulee punainen. Tää on siis vissiin yhtä iso kuin normaalin TNT. Sitten tulee Okean TNT. Jos joku on englantia, niin joku saattaa päätellä, mitä tästä tulee. Tämmöinen iso meri. Tää no ei tää nyt hirveä iso, mutta on se suht iso. Sitten otetaan nämä esille. Sitten Enderbomb. Itse asiassa tähän mä otan Tani Eppinen. Tähän on pakko ottaa obsidiaania yhtä tiettyä juttua varten nimittäin. Mä näytän itse asiassa kaksi juttua teille. Kaksi eeppistä juttua. Näin. Ja sitten sytytetään tämä ja
Lennätä yhdessä kuuhun! Hei! Mihin mä päädyin? Missä se mun rakentava juttu on? Ai se on täällä. Sitten mä näytän sen toisen jutun. Sitten hän on sillä obsidiaanilla, ettei se räjäytä. Ei kun hetkonen, mun mielestä tästä ei tuu mitään, mutta mun mä varmuuden vuoksi pistä obsidiaania, että tää eeppinen juttu onnistuu. Tehdään nimittäin näin. Jotkut saattaa päätellä tästä rakennuksesta, että mitä tässä tulee käymään. What? Hei, se ei toiminu. Hei, se ei toiminu. No, koitetaan täällä tätä. Nyt sen on pakko toimia. Näin. Ui! Lennettiin yhdessä tähän. Siis oli toi nyt aika pitkä matka. Siis oliko se nyt tuolta, mistä mä... Tosta. Hei, ei se tainnut ollakaan se. Mutta joo, se oli aika eeppinen. Sitten tulee vihdoinkin seuraava TNT, Drilling TNT. Ja täällä on hirveästi mustekaloja. Ja onkohan tää nyt sitä kultaa sitten? Joo, tämä on kultaa. Ja nyt mä en tarvii tota obsidiaania. Sitten tulee multiply TNT, jos pop. En mennä eka ylös näin. Multiply TNT tosiaan nyt. Ai niin, se oli vaan tommonen, joo. Sitten tulee Cubic TNT. Oho, nyt tulee vähän musaakin. Pistetään nopee toggle downfall. Näin. Niin, tosiaan nyt tulee tämä Cubic TNT. Tää ei oo hirveen erikoinen, tää vaan räjäyttää semmosen tämmöisen. Tästä voi varmaan itse asiassa tehdä niinku näin symmetrisen. On tää vaan tässä häiritsee vähän. Sitten tulee Floating TNT. Nimestä voi päätellä, että se lentää. Aika hauska. Sori vähän. Tämmönen. Ai niin. Joo. Sitten tuli tommonen. Sitten Animal TNT. Tän voi itse räjäyttää niinku periaatteessa missä vaan. Tästä tulee hirveesti mobeja. Joku saatto päätellä. Mistä nimi ois... Niin vois olla mieluummin Mob TNT, koska tästähän tuli muitakin kuin eläimiä. Mutta joo. Tulee Sand Firework. Ai niin, tästä tulee tämmönen hieka ääni, koska... Ja nimestä voit päätellä, että hiekkailotulitus. Sitten TNT Firework. Ja tästäkin voit päätellä, että... TNT ilotulitus. Pom pom. Tästä tulee aika paljon tätä. Jos muuten laittaa niinku näin, niinku enemmän näitä, niin sit tulee eeppinen.
tulee muuten iso lagi tästä. Joo! Vähän niinku lagi. Vähän niinku lagi tää nyt. Mä laitoin niinku 6 semmosta. Joo, tekis tämmösit semmosen jätti TNT-palika. Niin siitä tuli semmonen räjähdys kyllä, että huhhuh. Nyt tää latautu. Mä näin huijauksest. Mä näin vähän niinku huijaamalla tänne, että täällä on tämmönen. Oi, täällä on hämähäkkispawneri. Onks tää? Joo, tää on luola hämähäkkispawneri. Siellä näkyy hämähäkin silmät. Mutta täällä vaan räjähtelee. Hei, onks tää? Tämä ei ole kulta. Vieläkö? Joo, vieläkin. Vielä sieltä sataa vähän. Sitten pistetään nämä pois. Sitten nuclear bridge ja tommosia. Sitten... Oho, tää! Joo, maailma on pikkasen rikki täällä. Siis kattokaa. Siis aluksi oli ihan ehjä, nyt se on vaan tämmönen. Ai ai. Mutta nyt siirrytään nuclear TNT:hen. Nimestä voitte päätellä, että tää on tämmönen vähän niinku ydinpommi TNT. Tai ydinpommi ylipäätään. Ja tästä lentää kanssa aika kauas. Mut ei niin kauas kuin enderbombista, ei läheskään niin kauas. Sitten tulee digging TNT. Ai niin, tää vissi oli se yksi, oota, katotaas onks tää se. Mitä mä muistelisin. Joo, tää oli just tää. Tästä tulee vaan tämmönen. Tämmönen. Sitten tulee Freeze TNT. Katsotaan, jäädytetään toi possu, koska nimestä voitte taas päätellä sen, että tämä jäädyttää. Ai niin joo, se ei niinku jäädytä mitään mobeja, joo. Sitten tulee Gravity TNT. Oho! Tää possu on... Niin se kuoli tähän. Mikä nyt tän nimi on? Nuclear Waste. Sitä myrkyllistä, mikä tuli tästä. Niin nyt tulee, pistetään timesetdei taas. Niin nyt voitte nimestä taas päätellä asian semmoisen, että wow, koska tämän nimi on Gravity TNT. Ja tämä lennättää kanssa aika korkealle. Sitten tulee Custom TNT. Hetkone, mun mielestä oli silleen, että jos tekee uudestaan, niin siitä tulee niinku erilainen. Katotaas. Ei, kyllä se taitaa tehdä aina saman. No, sit tulee Easter Egg. Tästä ei varmaan... Hei, hetkone, mikä tässä lukee... Näin, ja ei siinä vielä kaikki. Täällä räjähtelee lisää näitä. Näin. Täältä tuli kunnon unimaailma. Ikään kuin. Sitten tulee vapori... Joo, sen nimi on Vaporitse. Mä ajattelin, että en kai mä taas missannut jotain ärrää. Niin kuin silleen, että ei se varmaan voi olla edes sille. Sitten tulee Snow TNT. Tästä voi päätellä hyvin, että tästä tulee
lunta. Sitten ihan sit on vaan 2 teitä jäljellä. Oho, mä oon saanut täällä. Mä otan jo valmiiksi tohon yhteen TNT:hen nämä. Sitten näette, että miksi tämä ei ole vielä se TNT. Reaction TNT. Pam. Näin, tästä tuli. Oho, mennään tähän, niin sit se latautuu. No niin, mennään tähän vielä. Aita on vissiin vettä. Vettä, joka bugaa. Hei, niinku joku luulee, että on niinku joku musta aukko. Sit silleen, wii! Oho, mähän joudun musta aukkoon. Joo, mutta sitten tulee tää johon tarvii sen miekan ja Bowin. Ellei sit halua olla silleen, että koko ajan häiritsee. Kohta näette mitkä häiritsee. Siitä kuului jo näitä tyyppejä. Eihän tähän tarvitse muuta kuin tämän Bowie, kun mä vaan rektaan nää Bowilla. No, tämä rektaa kyllä tällä. No mitä ihmettä se lagas? Tule takaisin. Noni. Nyt on näyttänyt teille kaikki TNT tässä modissa sitten. Tulee näitä. Tässä mä voisin heittää täyks 500, koska... Flat dynamite. Sitten... Mitä ihmettä, mihin mun... Hetkone. No mä katon mikä TNTX500 tämä. Mini flat, sitten mä heitän noin tohon for dynamits. Joo, nyt mä saan ne kaikki. Tää on vaan tämmönen. Tää ei lakaa yhtään. Paitsi jos heittää monta. Ei kun ei se lagannukkaan oikein, mutta sitten Dynamite X5. Sekään ei lagannu vielä. Vaikka heittäis monta, niin se ei lagaa silloinkaan. Dynamite X20. Dynamite X100. Siitä tuli jo aika iso, sitten tulee tosi iso. Sitten tää lagaa. Noni, nyt vähän vielä lagaa. Noni, nyt tuli tämmönen kuoppa. Sitten Meteor Dynamite. Boom. Tää taas lagaa. Noin, se lennättää kauas. Sitten ladataas tämä. Ai, se latautuikin ilman, että mä pudottauduin. Ja sit tulee flat dynamite. Tää on vähän samanlainen kuin se flat TNT vai mikä se oli. Ei kun flat bomb, joo. Se oli flat bomb. Sitten mining flat dynamite. Näin. Aha! No, oli sitten pakko tehdä sille. No nyt heitetään tuohon. Noni, tuli tämmönen. Moi creeperi! Mä räjäytän sut.
Hei, mitä ihmettä se pudotti? Tää pudotti jotain. Ei, kun aata on sitä rikki orre. Rikkimalmia. Sitten. Ai niin, nyt pitää ottaa se. No mä otan varmaan pelkä Bowie. Mennään se eka pinnalle. Näin. Tästä tulee mun muistaakseni vaan yksi jäästi. Joo. Näin. Ei, mä heitin uuden semmosen. Jes. No, nyt mun pitää vaan ampua tää. Joo. Sitten tulee Four Dynamite. Oho! Four. Teen metsäpalon. Hahaha. Ender Dynamite nyt. Hei, eikö se räjäytäkään kauas? Näköjään sittenkin räjäytti. Jos tekee niinku näin. Ui, mitä? What? Nyt se ei toiminut. Wow, nyt se toimi. Koita taas. Ui, nyt se taas toimi. Wow! Ui, mitä ihmettä. Sitten tulee comeback. No miten? Sen voikin heittää tähän. Wee, bileet! Sitten vaan porit se dyro, miten? Sitten ei tapahtunut melkein mitään. Snow dyno, miten? Okean dyno, miten? Sitten mä en tarvii tätä bowia muuten enää. Sitten vielä chemical. Otetaan soihtuja täältä. Tää vähän logas äsken. Mutta joo, siinä oli kaikki dynamitet ja sitten täällä on tämmösiä vähän erilaisempia juttuja. Mutta joo. Pistäkää like, jos tykkäsitte, ja saatte subata kans kanavani. Ja joo, tykkäisin siitä paljon. Ja joo, mutta nytten se olisi. Morjens.